Lydde. The bad boy. Mä tuun vähän kähmäseen sua. Elää kähmäseen. Vähän tulee tän. Dad ass. Yes! Älä jaksa! Wow. Ei! En mä kuole oikees tolle noin. Ei! Amazing. Joo joo, mikä tää aisit? No joo, hyvä paikka. Oho, ohi meni. Hyvä valtsu. Joo. Miten täällä annetaan näitä ammoja sitten? Tammoi. Tammoi. Tammo, se on hevonen. Nice. Ammo. Ei kun mä ammuksi. Mä olen tää. Varo! Mitä te oikein räiskitte siellä? Ei kun mä saikein. Siis mitä te oikein räiskitte siellä? Mä pistän meidän kämpisen. Kämpisen tuota parhaita. Siis... Mä käyn ite meinkään. Siis sä täysin näet missä helvetissä mä oon. Sä käytät jotain vitu häksiä. Se on ihan ilmiselvä. Siis Kepsi on se toinen välillä, millä välillä tehdään tietysti yks Furutse on se, joka näkee aina ja mitä vaan. Siis tää on ihan ilmiselvää, että sä käytät jotain häksiä, jumalauta lopeta. Kuka? Kuka? Kepsi. En mäkään. Se on vittu ihan ilmiselvää. Eli sulla on vittu täysin kymppi näkö, mikä ei oo kyllä jumalauta kenelläkään. Mä käyn nyt minkä niistä sensoreista, meillä on... Jumalauta! Oh. Sori. Sori. Jättikää kymppisensorit rauha. Ainoa vetää toi lydde tonne. No niin, hyvä lydde. Allu, hyvää. Hyvä. Hei, lopetan ne. Turpa kiinni. Mikä toi juttu tossa? No ne on niitä kämppisensorit. Mit on kämppärit oikeesti? No ne on kämppisensorit. No niin, tätä voi kattoo. Te vitun laisko, ettekä jaksa kävellä. Niin, siitä puheen ollen. Okei, meillä on ollut tähän asti vaan alarmi. No niin, nyt on oikea hälytys, oikea hälytys, oikea hälytys. Katsotaan. Ai te löysitte sen. Menkö. Löysitte sen. Anteeksi. Se oli misklikki oikeesti, anteeksi, oikeesti, sori. Oli misklik. Kato, kun oli misklik. Sori. Se levis vähän eri. Moi. Ai joo joo. Joka hiddeni? Valtsu. Ahaa. Niinku... Jotain julista. Voi vittu. Kyllä vitsi. Ohi meni taas. Ai mikä? Mitä hän? Moi! Kiitos. Lytte, tapas se. Kämpisensori. Molesting bodies. Since 91. Kämpisensori. Ei mä kuule varmaan rupee kämppimään siis, piste. Siis kuka piirsi viikset? Minä piirsin. Lyytsi. Varo, se on siinä oikeel. No sun vähemmän. No, siinä makaa. No, nojaa siihen. Kuuliks sä mikä syysensä? Elikää pelotelko. Moi. Elikää pelotelko. Moi Allu. Kosketa sitä. Ei, mä tuun yli. Eikö mä tuun yli? Okay. Me. Kuka tulee enää? Hirvee situation, oh. Wow. Get off my fucking situation over here. Pois mun pääni päältä tai ammu sinua munille, kirjaimellisesti. Mikki on siellä? Get the fuck off my head. Hei, kuka on hiddeni? Mitä? Mä varoitin!
toi mätkä, niin se on vielä niin koominen vielä on loppuun. Älkää nyt menkö sen, tiedetään, että se liikkuu siellä katolla. Mäkinkään mä oon. Jaha. Kuma mun siihen pärinäpyssyllä. Onko se tietäjän nimi pärinäpyssy? Oho. Kikkeli. Au, perkele. Mäkin voisin ottaa pärinäpyssy. Mä otan supportia ja mä otan pärinäpyssy. Ah, the drugs, man. Oh, hello! Mun piti heittää noit päin, mut sit mä osuin johonkin ja... Ei, ketä muun perinä. Oh. Ai vittu. Kiitos. Perin. Kuka tuo menee? Onks lyhdä? Hilly! Täh! Mä oon nyt saa tiippieni. Voi lyhdä. Ai vittu. Mä just niin vihaan teitä. Tää kostetaan. Ei kukaan hyttiä. Ei kukaan hyttiäni. Valtsu. Valtsu on hidden. Mä haluaisin tietää, että mikä helvetin takia te vaan tuhlaatte ammuksia nyt tänne. No kun mä ammuin Seppoa pari, parina ammuksia, se vähän suuri. Mut miten tää antaa ammuksia tää sun? En mä tee. Anna mulle. Kuka tää on? Voi olla. Mitä? Missä sä jo ne oot? Moi. Ui, älä järrä jumala! Pyrkii. No, moi. En mä enää mitään. Ei, älkää menkö niistä sensoreista. Vittu oikein! Älä pala! Vittu mitkä älä. Hyvää työtä, Lynsi. Halli. Oho. Halli. Sait halin. Olet tyytyväinen. Jei. Ei vittu. Kato te jättä, että mulla on vielä 5 granaattia. Tai 2. Miten monta granaattia mulla on jäänyt? Mulla ei ole 2. Sieltä vaan lentää. Mä haluan vaan tietää. Mä haluan, että tiedätte. Haluan tietää, että te tiedätte. Mikä äkki hakee lisää rähän ruokaa? Uu, nälle. Oo. Ai vittu, se lens. Millä lennetä sitä nalle? Se on ihana nalle. Se olikin huomattavasti kevyempi kuin aluksi luulin. Se lensi karkuun. En voinut sille mitään. Ketä siellä vielä hengissä? Kaikki. Mitä? Kaikki. Ui vittu! No se ei mennyt niin hyvin. Oh. Joku heitti tätä. Löykö täällä sama rundi menossa? Mm. On. Täällä on vie Nage ja Kepsi. Vää Indonesia. Hei, Jane vai toi nimi toi stream. Kun tää osukki usaa tää pikkulapsi. Ei voi. Ketä sä sanot pikkulapsis? Noin, nyt on päivitetty. Juu, happy. Juu. Oi vetki! Perkeleen idiootti. Rekonnektaan. Paska. Vito näissä. No onks pakko jättää mut yksin saatana? Ketä kaatti? No no heitä granaattia sitten toi niinku. What? Tässä on
Alta pois! Moi! Nyt perkele. Nyt paikka siinä. Paikka siinä. Ammu se. Kepsi liikettä. Mitä? Kepsi tapaa ne kaikki. Yksi jäljellä. Ja ne tapaa itse. En taas. Tää on yhtä hauska juttu kuin toi TTT. Mä saan aikaan täyttä kaaosta. Se oli kahes matsis peräkkäin, missä mä vaan menin seisomaan talon katolla ja ootin, että kaikki sekoais täysin paniikista. Nage tulee. Moi. Kyllä valtsu. How do you like it? Huh? How do you like it? 617's been spotted in this sector. Oh god, I... Siis mitä vittua te tuunaatte taas? Mä ammun kerran Allu BB-kanilla ja sitten Allu tappuun avuroviin siitä jo. Eikö se oli lynteä ammun avuroviin? Kiitos. Lynte sä et saa ikinä anteeks ennen. Anteeks oikeesti. Anteeks. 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 Toi pelottaako, että sä hittinin poistaa mun kuva. Siis... Oikeesti vittu, Jane! Ei kannata ikinä pysyä nurkassa, koska mulla on granaatteja, saatana. Ihan vaan tiedoksi. Mä tuun. No tule sit. Tänään mä tuun. Tule sit, saatana. Anteeks, Nage. Moi! I got your gun! I got your gun! Oikeesti, Jonne, sä oot ihan vammane. Pidellä on vaan... ...yöseks, pidellä on vaan. Mä ikinä tuu teidän kanssa samaa matkaa. Me tullaan sit sun matkaan. Ette vitussa. Pystytkö estää? Nurkkaan, nurkkaan päällekkäin. Oi vittu. Nurkkaan päällekkäin. Oikeesti vitu Jane! Naks pompa? Not to worry! Mä oon takana. Moi! Hei, poistin Janen teidän keskuudesta, niin mitä sanotte? Kiitos. Oli hyvä. Mä tosi ylpeä susta. Ui. Ja siellä te kaksi seisotte ku tuuliviirit, saatari. Mitä hittoa me teidän kanssa oikein teen? No hei, pojat! Päällähää! Se oli kyllä paskin mikki-irimitaatio. Mä löydän on sieltä. Ampukaa se! My name is PewDiePie. No. Moi. Mä arvasin.
Mä arvan, että no niin, älä nyt aloita herri jumalaa. No se ihana. Ai mä en saa muka nostettua näitä tuoleja ja pöytiä. Orppi on 5/5. Pettymys. Tyylipaja on... Ai, mä pystyn nostamaan kuin kassakoneen pöytiä. Tyylipaja on vielä hyvän näköinenkin. Tyylipaja on spärry. No eihän. Vertaa johonkin orppiin, niin ei jumalaa. Missä te ootte? Mä haluan antaa lahjaa. Vaikka mä en olekaan homoseksuaali, mutta kyllä orppi on paljon paremman näköinen kuin PewDiePie. Ei paha. Haluan antaa lahjan. Halli. Halli. No minä vaan päälle paljon. Joo, tää. Minua et olla saatana, minä en oo homo. Lyödäänks vetoa? Mihin se meni? Kerro siitä sun nyt siitä tyypistä, joka lähetti sulle jotain. Muista sen nimeä. Niin se Miikka. Niin. Se on aivan ihanan näköinen Miikka. Niin, aivan ihan. Niin se on kiva, että mulla on fasseissa jotakin, että semmoinen on niinku kiertoviesti juttuja, että nee. Vaikka sinua haukuttaa siihen blää blää blää, vaikka mitään muuta paskaa vähän. Moi! I got your gun! I got your gun! What you gonna do about that? Se on aika selvää, että te rupeatte kyllä olemaan vähän väsyneitä, kun ette yhtä henkisesti epävakaata paksua voikaan saa hengeltä, saatana. Onks liiku? Onks liiku? Aha. Okei. Pärjät. Pärjät, jee! Jane taas se saatana herjä pysyssä kanssa. Nyt saa kyllä tilaa. Älä nyt! On pakko asialle tehdä jotain. Mitä vittu? Vittu, nyt on parina. Vittu, vielä parina. Vittu, vittu. Mis lyddä? Ups. Moi nakke. Ups. Ai saatana. Onks kiva olla pärinnössä? Joo, tää on kyllä yksi parhaimmista tripeistä, mikä mulla on ollut. Hui! Moi. Kiitos. Olinkin nälkäinen. Ketä on vielä hengissä? Loppujen lopuksi. Ei kukaan. Tule tänne sieltä. Voiko halin? Juu, saat halin sitten, kun on saanut tän taliaivan kiinni kattoon. Noniin! Kaunista työtä, vaikka itse sanonkin. Niin, jalka vähän pättää vaan. Jalka mailia. Tuon lahjan. Vittu. Ota, mä lataan. Okei. Okay. I'm an equal opportunity here. Mä toin vaan lahjaa kulman takaa tippu ruumissa. Ja kulman takaa laitetaan ruumiin palalle, toi lahja. Lahjasertti voi olla psykopaatilta. Halli. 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 Onpa vasta. Oh. No niin, nyt pojat kuulostaa. Siis mihin vittu sä sen ruumiin raahasit? What the fuck? The fuck? Ai moi. You okay? You okay? You sure you okay? Hei! Jumalauta! Oi! Au! Ai, ai, saata!
Mä todellakin kuulin sun jalanjälkes. Askeleesi. Ja jalanjälki voi kuulla, idiootti. Jalanjälkiä. Jalanjäljet on hyvin, kun ne kuunnella. Joo, ne puhut niinku viestiä, ne tallentaa sen viestin siihen jalan. Mitä vittu on mennyt se vittu? This is not the end. Yritys hyvä 10. En saanut hallia. Toisella kerralla saat hallia. No voi ei. Mikä se nampuu? Lamppu. Lamppu. Au. Iso. Nau, oikein kunnolla, että nää kaikki kuuluu. Nyt, sori. Saat halisi, silti, vaikka kuolit. Jei. Keep your eyes open. Saattaa laskea nekrofiliaks, mut... I present you a gift. Paulle. Fuck you. Ai väärä kohta, sori. Mihin sen alle meni? Tuossa. Mä oon muista, en mä tiedä missä. Tuossa mulle nalleen. Haluatko nalleen? Tuossa tulee. Tän takans. Ja nyt. Illan viimeinen halaus. Hugs. Jei! Noniin. Onks se illan viimeinen? Juu, illan viimeinen. Ainakin mulla. Miks? Mä en jaksa enää väsyttää. No, yönetä mä! Siis come on, ihan tosissaan. Onko sulla mun alle? Mä laskin sen menemään. Se on minne? Kyllä lähistöllä. Ja tuolla. Älä ammu sitä! Kuulit mitä Likka sanoi, älä ammu sitä saatanan nalle. Niin. Ty katto. Niin. No. Just sinä siinä. Ei nyt jätkytään. Just sinä! Mitä me? Mä seisoin teidän takananne siinä kaiteella koko ajan ihan vaan tiedoksi. Oletko valmiina halaukseen? No mä uskon. Haak. Hali. Jei. Sä mitä sä ruumina teet? Aika hyvin poseerat, kun sanoo. Lopetaks sä nyt? Ai nyt mä voitan hei. Ai, otetaan nyt tää vielä viimeinen kerran, kun tää on kuitenkin 3 rundia. Jei. Oot mä nukaan ajan just. No. No kun tyhmä meni sänkyyn, mä luulin, että helpottais vähän. Tää on tapi. Riippuu sit mitä sä haluus. Ei, kuinka paljon sulla oli helppiä? 10. Ei ku 18. Saatana. Yhteen varassa on sun takana ammu. Ammu paljon. Tytsi. Haluaako hanin? Niin rakas. Haluaako hanin? Haluan hanin. Täällä on myös naapuri, jos se haluaisi tulla pois täältä. Näinköhän mä saan nalle ammuttua täältä asti sinne. Kyllä... Ai helvetti, ai saatana, kissa hyökkäs suoraan. Ja viimeksi tuntui, että sen alle taisi lentää kyllä rakennuksen ulkopuolella. Ai vittu. Joo, tuolla se kököttää. Mä en taida lisääntyä muutamaa vuoteen, ai saatana. Mitä sanoo? Ei. Ai Hali. Jei, hei. Kissa mä sun vittu. Tää taitaa olla pala maksaa.